Ollaan Kopperneesin rantakalliolla, Itämeri liplattaa. Täällä on punaista graniittia ja siinä on harvakseltaan rakoja. Sitten tässä on tämmöistä tummaa kaproa ja siinä on rakoja paljon tihemmin ja ristiin rastiin. Ja vieressä on GTK:ltä jon ja rakokartta. Mitä tästä opimme tästä kalliosta? Joo, tässä on tämmöinen teemarakokartta, mikä me ollaan tehty jonikuvan päälle. Ja tämän rakokartan avulla voidaan sitten hallinta, mitä paljon rakoja on eri kivilajissa. Tässä huomataan, että tässä tummemmassa kivilajissa on paljon enemmän rakoja. Sitten tässä graniitissa on näin pitempiä rakoja, mutta harvakseltaan rakoja. Ja se on hyvin tämmöinen opettavainen, että voidaan katsoa, miten eri kivilajit ja mitä rakoja liittyy toisiinsa. Joo. No, tähän alueelle ei nyt luonnollisesti rakenneta mitään, että tässä on tuota ranta ja Itämeri. Mutta sitten erilaisissa kohteissa, missä jotain rakennetaan ja kalliota joudutaan leikkaamaan ja sen päälle rakentamaan, niin mitä hyötyä tästä tällaisesta tiedosta on, mitä täältä saadaan? No, se hyöty siitä on, että me voidaan täällä, tässä on hyvä paljasta, näkee hyvin, että on paljon hyvää rantakallia tässä. Me nähdään, mitä rakoja on ja mitä paljon rakoja on eri kivilajissa. Me voidaan sitten soveltaa se toiseen paikkaan, että se on siellä, missä se kivilaji on, niin sitten voidaan olettaa, että mitä sieltä tulee vastaan, kun voidaan rakentamaan. Me ei vielä nähdä sitä, niin me voidaan sitten olettaa tämän perusteella. Ja sitten tämmöistä tietoa, se vaikuttaa tietysti se kallion lujuuteen, niin rakennetaanpa sitten tuota metrotunneleita tai tieleikkauksia tai mitä hyvänsä louhitaan maan alle, niin sitä tietoa tarvitaan. Kyllä, juuri näin. Joo, hyvä.